Moikka taas ja tervetuloa katsomaan mun toista Happy Wheels-videota. Tällä kertaa meidän silmäruokanamme on tämän vanhempi nainen ilmeisesti, mutta siis eiköhän pelata. Vaikka mä sanon, että viime kerralla sanon, että mä näytän sitä tasoa, mitä mä silloin pelasin, tai kokeilen uudestaan, niin enpä näytäkään, vaan mä löysin, että täällä löytyy vähän parempia mappeja, joten painetaan ratingin mukaan. No niin, ja sitten kokeillaan vaikka Glass Break Bro. Tää on varmaan ihan älyttömän hyvä. Se mun hirveästi. So far so good. Ardi vähän tyssä, sota vauhtii. Helposti. Very hard. Perutetaan vähän. Noin. Ai niin, mun pitää puhuta ilmoittaa myös erittäin valitettava asia, nimittäin se, että lauantaina ei tule videoita, eikä perjantaina tule toista videota, koska mä lähden mökille vähän rentoutumaan, kun oli rankka viikko. No niin, nyt te on epic helposti. Samaa vauhtia! Ei näin, ei. Ja no niin. Tää nyt oli aika tylsä mappi muutenkin, eikö sit on mennyt? Gear Course. Kuulostaa hyvältä, kokeillaanpa sitä. No niin, hop, lujaa vaan, se on tää pelin ratkaisu. Rämpätään hyppyä ja painattaa. Ei. Oi, perjantaina. Ei ku uudestaan, tää oli ihan hyvä. Hyppy. Ei! Se tästä niinku pitäis mennä noita tasoja pitkin. Okei. Viesti ymmärretty. Muuten en ala vielä mitään lupailemaan. Mutta okei, mä enää viittiäs yrittää tätä. Että toi videoiden laatu, ainakin noitten mustien palkkien pitäis kadota. Ehkä jos mä onnistun lataamaan yhden toi, tai hankkimaan yhden. Mikäs tää nyt onkaan? Tää se on. Niin tota, okei, en mä se viitti tällaista kokeilla. Niin jos mä onnistun yhden editointiohjelman lataamaan, katsotaan onnistuuko. Mitä hitsiä. Okei, no ei sit tätäkään. Miksi enää voi olla vaan tämmösiä Hammer Time. Se kuulostaa hyvältä. Kerran koi ykkösenäkin. Up, bring hammer down. Down, bring hammer up. Okei, no ehkä me pärjätään. Noniin. Okei, tää on mun leppä. Noin, joulupukkia, jotain purkua, tonttua, naista, Justin Bieberia. Double. Ei vitsi, tää alkaa tyssää tää homma, kun tää alkaa olla liian täynnä ruumiin. Anteeksi. Ei ainakaan tullu lahjoja tänä vuonna. Jipii, ja maaliin. Tää oli erittäin vaikea ja samalla myös erittäin opettavainen. Zombie Identifier, okei. Identifier, en mä tiedä mitä se loistaa. Clarista. Okei, ei kiinnosta. Vitsi, tulee paha olla, kun noita etsii. Mitä hitsiä. Mitä tonkin piti meinata? Mä kokeillaan seuraava. Ai, kun mä tätä mä kokeilinkin jo. En mä tiedä, mitä tässä pitää tehdä. Tää vaikka näin. No mutta hei, eiköhän tähän on hyvä lopettaa sitten vaikka tää jakso. Tosiaan. Mun nimi on Rani, muistakaa tykätä, kommentoida, jne. Mun mielestä, että 5 mun videota oli laitettu jopa suosikeiksi. Aika erikoista, siis favoritattu. Ensi video sitten sunnuntaina, silloin mä yritän laittaa vähän enemmänkin videota samaan päivän aikaan. Koska
tosiaan oli tänään vähän... Nyt eilen ja tänään tuli vaan molempina päivinä yksi video ja huomenna ei tule ollenkaan. Eli pahoittelut tosiaan siitä, mutta ei hätää, näemme taas. Moikka!